Moi, mun nimi on Lumia Simos. Mä oon 13 vuotta ja mä soitan pianoa Itä-Helsingin musiikkiopistossa Kristiina Juntun oppilaana. Tässä videossa mä soitan Scriabinin Preludin opus 9 numero 1. Ja se on mun mielestä aika semmonen surullinen ja ikävä kappale. Ja mun lempikohta on varmaan se lopussa semmonen myrskyisä ja tosi surullinen ja semmonen kohta.